Venettä Jussi nousi! Jere! Ei mitään! Hyvä pojat! Nouse ottamaan kiinni! Ylemmäs vähän nousta, ei kaikista kuin 4. Yksi pitää sitä laitaa, hei! Kato laita, Juho! Kato laita! Niin! Hyvä, ota tuon pallo! Kiinni! Ape kiinni! Ei mitä Uro heittää, hei! Hertti, liiku! Miten Juho keskeltä juoksee tänne heittää? Keskellä ketään hei! Hei pojat, älkää loppuun, siinä on 8 mistä Väärä heittokin on taas Juho kunnon heitto! Väärä heitto! Hei, pelataan! Keskelle joku hei! Kesken takana Oliko pois? Ertti puhet ja tuu vastaksaa voit ja pystyy! Valossielta, aita vaita! Ei sinne! Se on meidän pallo! Elä tuonne kun laita vaan! Viiva pitkin! Keskemmällä!